vielä hyvälle maistuu. Hauki. Vai ottiko poja? Vähän ei. Hauki. Se ei ollut ihan pieni hauki. Panikka ihan kokonaan. Se on mittahauki. Ihan varmaan. Tästä on mennään ihan tullut mittoja. Tai niin sanotusti reiluja mittoja, että tulee mittakka. Niitä 300 gramman ylityksiä. Ainakin mittakalla. Otti ulommaiseen. Ei pitänyt. Tässä on sitä kiveä kuusta tässä näkyy. Vähän siellä on potkua. Nyt otti siltä. Oho, veti. Hyvä. Paikasta. Oli. Täällä on joku kala. Täällä. Ota vaan. Täällä pikku hauki. Noniin. Tässä sai. Okei. Onkohan tää sen äijän mikä sousi tuossa niitä ihmeellisiä, se on se härvä? Ai mä join sen. Sieltä lisää. Niin otan. Unohdin sen kokonaan. Mulle? Joo. On se sitten niitä leipiä, jos sulla on nälkä joo? Ei oo. Täällä rupesi jotain vettä olemaan ilmassa taas, kiitos. Niin no. Ihan selkeästi. Nyt sitten niin. Kato. Tää on nyt ihan mittakuva. Se. Pitäisihän se jumpata siellä, jos se on hauki. Tässä on jotain kalaa kanskin. Kato varmaan jossain keskikohdassa. Mulla jäi. Oho joo, saatana. Mestää hoitaa siitä. Ui. Tää lähti kyllä selvästi ihan tällä. Joo. Tuo se violle. Niin on. Ja kuhan kokonaan. Tässä on 1,6 nyt. Mä koitin, nyt se lähti jo syveneen. Joo. Sä voisit joskus 5 kalan kisassa kunnostautua samalla lailla. Hei, ei meidän tarvitsisi Pistä sitä vielä. Nyt otti tonne sisimmäiseen kahteen. 15 metriä on vettä sitä. Onko se niinku sitten rossiloutu? No. Kato. Mä askin sen nirkon päälle, niin sitten on suora se mittapöytä. Tonne otti joo. Heti pois sieltä oletuksen nykyinen jälki. Mutta jos tuon nyt kellonaika... Nyt laukesi. Noniin. Mitäs mulla on siellä toinenkin lauka? Noniin, sitten.
Täällä mustalla. Puoliksi tän korkuisia rasioita. Niin, puolikkaita. Joo. No niin. Ei mulla enää kuin yksi vapaa verran. Pitäisikö tääkin tarkistaa? Täällä ei pohjaa. Ei, täällähän on pala. Oikeesti. Lähti. Onko me samassa paikassa? Ollaan varmaan. Onko siellä mittapoika kuitenkin? Mä näen hahmoa vähän, mutta Ei, no siinä jää tässä. Tää on tällainen hahmo. Niin siis tähän rupes oikein sataa. Kyllä. Karkuun meneviä kaloja. Niin. Tulee. Se on varmaan, siinä olisi varmaan toi joku valvo. Voisi olla tommonen. En mä tiedä. Antaa varjon tässä. Niin, joo. Totta. Tuossa on Siinä on ihan selkeätä kalaa. parvi. Joo. Noin ahvenia noin. Se on se isompi kala. Joo. Toinen, se voisi olla mittakin. Jotenkin ristinä vaan hei. Hei, mä koitan. Tuliko nyt? Mulla lähti, ei jäi pohjoon. Pohjaa. Mä lasken ton tohon vähän. Tää on aika lähelle pitkäkalaa. Kato. Saiko sä kala? Varmaan vai. Vai? Jos mä onkin sitten mittakala heti suoraan. Ei juu. Koita nyt onkia sit. Ei oo mittakala. Oliko pelekkoa? Ja sitten se on määnpää. Hei. Kato saatana taas nyt nyppäs. Jätkä vetelee tästä montun reunalta. Perkeleesti. On siellä. No ei oo monta. En mä tiedä paljonko niitä on, mutta kato. Se on yksi mittakala. Mitta kuha. Yönti. Kyllä. Näkyy. Sulla on sisimmäisessä kala. Sä näit sen jossain. Joo, tossa noin. Juu. Katos vaan mäkiä. Kyllä. Niin, joo. Siinä on kyllä ihan varmasti koko romut kivi. Ei. Mitä mulla on? No niin. Kato! Korvi oli toimintakin. Nuijia! Minkä takia sit sinne niitä... Hiukan laskennallista dataa siinä vehkeellä. Oh, mutta tää on sitä kuhaa mitä saadaan tästä päivällä. Kato! Oi! Ai poika vetää sieltä mittapöllöä. Juu, nyt on lähellä. Nyt on... Pää on sen kokoinen, että on mitalli. Väärin. Kato tää. Noniin. 44 senttiä. Oi! Tää on taas metodin kala. Kato irti. Siellä voi kulkea noita... Muita yöntiä. Niin.